Huomenta kaikille. Tai mihin aikaan? Tervetuloa Tutukurssin talletetulle luennolle, jossa tai keskustelu Anita Rubinin ja Hanna-Kaisa Aalto tieteiden välisyydestä tulevaisuudesta. Nimi on Petri Tapio ja olen erikoistutkijana. Tästä aiheesta on monenlaisia jaotteluja tehty, ja tässä on eräs tämmöinen melko perusjaottelu. Tämä tieteiden välisyyden asteet jaettaisiin niin kuin neljään luokkaan. On siis eritieteisyys, eli ei ole mitään tieteiden eritieteen alojen edustajat tutkijat. Monitieteisyys, ja jossa eri tieteen alojen edustajat vaihtaa tietoa tutkimalla kuitenkin taas sit omasta näkökulmasta. Esimerkiksi tehdään joku yhteinen kirja, missä on eri näkökulmasta artikkelia, on taloustieteen. Sitten on tämmöinen poikkitieteellisyys, jossa nämä integroidaan tämä eri alojen asiantuntijoiden läpi. Tästä on tietysti erilaisia integroinnin asteita. Pisimmälle vietynä heitetään teoriat romukoppaan ja keksitään joku uusi käsittely. Sitten on tämmöinen, tästä ei ole oikein hyvää suomennosta tästä transdisciplinarity sanasta, mutta voisi käyttää vaikka semmoista kuin moniasiantuntijuus. Ja se siis tarkoittaa sitä, että huomioon myös muiden kuin tieteilijöiden näkökulmat. On erinäköisiä on asiantuntijuuden erilaisia muotoja. Kuluttaja-asioiden asiantuntija voi tässä on erilainen yhdenlainen havainnollistus tästä tieteiden välisyydestä. Tämä on ympäristöasioihin sovellettuna. Eritietoisuus. Siellä on erillisiä systeemejä, joihin on. Monitieteisyys on se, että kutakin tutkitaan ja sitten kerrotaan muille, mitä on saatu selville. Tieteiden välisyys on sitä, että löydetään sävel tästä näiden leikkauspinnasta. Ja poikkitieteellisyys on se, että kaikki niitä sanoin, että tässä on tämmöinen käsitekaos. Tänne ei tarkoituskaan näkyä kunnolla tämän kuvan, mitä me taulukon, mitä mä laitoin. Tämä on Katri Huutoniemi kumppaninsa kanssa tehnyt laajan kirjallisuuskatsauksen, jossa se katsoo tieteenvälisyyden asteita tai niistä tehtyjä luokitteluita. Sitten tieteenvälisyyden käytännöistä tehtyjä luokitteluja. Viimeisellä kalvolla linkkinä tai liitetietojen kanssa tämä artikkeli. Sitten kysymys tietysti siitä, että missä välin tulevaisuuden tutkimuksesta kun puhutaan, niin pitäisi tehdä sellainen erittely siitä, että onko tämä tietynlaisten sisältöasioiden yhteen nivoutuminen. Menetelmien yhteen nivoutumista. Tässä on tietysti neljä vaihtoehtoa. Ylhäällä oikealla on monta tieteenalaa ja monta menetelmää.
oikealla alhaalla on monta tieteenalaa, mutta ne integroidaan yhdellä menetelmällä. Ja sitten vasemmalla alhaalla on yksi tieteenala ja yksi menetelmä. Eli se on vasemmalla ylhäällä yksi tieteenala ja monta menetelmää. Siellä voi yhden tieteenalan sisällä skenaariomenetelmien ja yhdistellään Delphoi-menetelmää ja skenaariomenetelmää, mutta se voi olla ihan hyvin no sitten, voiko olla liikaa? Voiko olla liian tieteiden välistä tai liian integroitua? Ja, niin tässä on tämän väitöskirjasta tämmöinen kaavio, jossa y-akselilla, eli pystyakselilla kulkee se, että kuinka integroituja nämä eri näkökulmat ovat. Tämä atomismi on semmoista, että eritellään asioita mahdollisimman pieniksi, ja holismi on taas sitten tämmöistä, että yhdennetään. Tämä on sitten taas eri asia, tämä kokonaiskuva ja erittely, kuin se, että kuinka laajasti käsitellään erilaisia asioita. Tätä kuvaa tämä horisontaalinen vaaka-akseli, jossa generalismi on se, että on paljon laajasti erilaisia asioita yhdistetään. Ja Villamon idea on, tässä on tämä katkoviiva, joka kiertää. Silloin kun mennään sen ulkopuolelle, niin silloin liioitellaan jonkin osa-alueen suhteen. Eritellään liikaa, niin silloin päädytään liikaa, päädytään näkökulman kakki-idiotismiin, niin kuin sanotaan. Yhdennetään liikaa erinäköisiä näkökulmia puurouttamiseen, josta ei saa mitään selvää, kun kaikki liittyy vaan kaikki. Laajennetaan liikaa, päädytään paisuttamisongelmaan. Tämä oli itselleni hyvin niin kuin havainnollistava ja avaava kuva. Alueella nimittäin tieteenvälisyydestä puhutaan hyvin paljon ja hyvin monetkin hyvin kapeat tutkimusalueet voivat olla hyvinkin tieteiden välisiä. Esimerkiksi alueella saatetaan tutkia globalisaatiotutkimusta, niin se on no sitten vähän tulevaisuuden tutkimuksesta vielä. Tästä voisi ajatella, että tutusta voisi olla tieteiden väliselle tutkijalle kolmenlaista hyötyä. Mä painollistan tätä Delphoi-tutkimuksen avulla. Ensinnäkin ensimmäinen vaihe voisi olla tämmöinen monitieteinen lainaaminen, eli otetaan tällöin sieltä omalta osaamisalueelta ne substanssialueen menetelmän tulevaisuuden tutkimuksen. Liikenneinsinööri voi tehdä liikennedelfoin liikenne. Sitten tätä voisi laajentaa niin kuin poikkitieteellisemmäksi tätä näkökulmaa, että sisältöä myös naapuritieteen aloilta. Tällainen liikennedelfo, että tutkitaan myös liikenteeseen vaikuttavia tekijöitä ja sitten kysellään näiltä liikenneinsinööreiltä, mutta myös muilta insinööreiltä, ekonomeilta. Mennään tänne monien asiantuntijuuden tasolle, niin sitten tämä tiedonmuodostuksessa pitäisi olla myös tieteen ulkopuoliset asiat. Ja Delphi se tarkoittaa sitä, että paneeliin kutsuttaisiin myös viranomaisia, kansalaisjärjestöjä, edustajia ja tämän tyyppisiä asioita, tämän tyyppisiä ihmisiä. Asiantuntijoita on niin monenlaista. Nyt sitten mä puhun tästä vielä tästä menetelmällisestä puolesta. Tässä on 4 esimerkki tapaa tehdä Delphoi-tutkimusta. Ja tämä nyt
tämä ei siis koske nyt sen sisällön monialaisuutta tai monitieteellisyyttä, vaan pikemminkin menetelmällistä yhdistämistä. Minulla on täällä vasemmalla puolella tämä vaaka-akseli ensin. Siinä on otettu yksi joko määrällinen tai laadullinen menetelmäpaketti. Ja sitten tällä oikealla puolella on sekä määrällinen että laadullinen. Pystyakselilla ylhäällä sanotaan niin, että näiden menetelmiä yhdistetään niin, että se etenee peräkkäin tämä prosessi. Tai sitten alhaalla on tämmöinen etenemistapa, että edetään rinnakkain, että nämä menee koko ajan yhtä aikaa. Peräkkäin ne menee, että ensin aloitetaan yhdellä tavalla, sitten jatketaan. Rinnakkain ne menee tälleen koko ajan vaakatasossa. No, esimerkiksi täällä vasemmalla ylhäällä voisi olla tämmöinen kvantitatiivinen kysely. On vain yksi tämmöinen ikään kuin kvalitatiivinen versio olisi se, että teidän haastattelu Delfoi käydään keskustelemassa näiden asiantuntijoiden kanssa tai ei keskustelemassa, vaan haastattelemassa tietenkin terävillä ja pohdituilla kysymyksillä. Ja sitten teemotellaan tämä haastattelu. Sitten toinen täällä alhaalla vasemmalla, niin tässä voisi olla kyselyyn. Tilastoajojen lisäksi tehdään tämmöinen ristiinvaikutusanalyysi esimerkiksi eri teemojen, muuttujien vaikutuksista toisiinsa. Samalla datalla tehdään ikään kuin kahta eri. Tai jos olisi kvalitatiivinen tutkimus, niin sitten siinä voisi olla haastattelu, jota aineisto analysoidaan sekä sisällön analyysin että. No sitten mennään tälle oikealle puolelle, jos yhdistetään sekä määrällistä että laadullista materiaalia. Jos edetään peräkkäin, niin se voisi olla edetä esimerkiksi niin, että ensin haastatellaan asiantuntijoita, saadaan selville, että mitkä on ne kaikista tärkeimmät kysymykset, teemotellaan se haastatteluaineisto, nostetaan sieltä toiselle Delfoi-kierrokselle kyselykaavakkeeseen. Konkreettiset kysymykset ja sitten saadaan määrällinen tutkimus aikaiseksi, tehdään niihin tilastoja. Sitten täällä oikealla alhaalla olisi tämmöinen menetelmäyhdistelmä, että haastattelu että, ja haastattelun ohessa olisi tämmöinen kyselyosio, joka nämä aineistot yhdistetään esimerkiksi tulevaisuudessa. Oli päivän tieteellisin osuus mun puheenvuorosta. Keksin tämän tänä aamuna. Tässä on jotain lähteitä tästä aiheesta. Mä oon mukana tämmöisessä tieteiden välisen ympäristötutkimuksen tutkimusryhmässä. Englanninkielinen nimi on Frameworks for Interdisciplinary Environmental Analysis. Ja tuossa on se. Tämä on Risto Vilamon väitöskirja muille kuin ympäristötieteilijöille kiinnostaa. Tämä Katri Huutoniemen ja Janne Hukkisen artikkeli Analyzing Interdisciplinarity Research Policy-lehdessä ja löytyy Science Directista. Tämmöisiä mulla tänä aamuna. Kysymyksiä, kommentteja, muita aiheita. Mulla on nyt puheenvuoro. No, tää oli hirveän mielenkiintoinen ja valaiseva. Musta toi, varsinkin toi Huutoniemen kuvio oli, tuntui ihan tosi hyvältä ja mielenkiintoiselta. Tässä on, niin kuin sä sanoit,
tässä on se ongelma, että tähän tavallaan käsite sotkuun hirveän äkkiä menee sekaisin, koska eri lähteissä käytetään pikkusen eri käsitteitä tarkoittava vähän niin kuin samoja asioita ja päinvastoin. Niin siihen ei kannata niin kuin tavallaan upota, että nämä interdisciplinarit ja transdisciplinarit ja muut menee välillä sekaisin. Mutta se, mikä minusta tässä oli mielenkiintoinen tässä sun lähestymistavassa, oli juuri tämä syvin taso, eli tämä jota sä kutsut moniasiantuntijuudeksi, koska se on tavallaan aika monissa niissä papereissa lähteissä, joita mä olen käyttänyt, niin se on ymmärretty pikkusen eri tavalla kuin miten sä sen esitit. Ja mun mielestä oli hyvin mielenkiintoinen, varsinkin Delfoita ajatellen toi lähestymistapa. Eli esimerkiksi Niiniluotohan lähtee siitä, että se on tavallaan se jossain mielessä tieteellisesti syvin tapa yhdistää erilaisia tieteitä. Jopa niin, että siinä vähitellen muodostuu uusi tieteen ala tätä kautta. Tavallaan tämä just tämä tiedonmuodostuksen integroiminen. Tavallaan hän lähtee siitä, että uusien tieteiden, joita koko ajan syntyy lisää tavallaan näiden vanhojen tieteiden väliin, niin niiden uusien tieteiden lähtökohta on tämä neljäs taso, jossa eri tieteenalalta tulleet tutkijat alkaa kehittää omia menetelmiä, omia käsitteitään ja omia lähestymistapoja niin, että vähitellen he irtaantuvat tai heidät irrotetaan siitä lähtötieteestään ihan omaksi kokonaisiksi tieteenalakseen. Ja mun mielestä sun taas tämä, kun sä lähdit tässä tavallaan vetämään tätä esimerkiksi Delfoissa siihen suuntaan, että moni asiantuntijuus, että tavallaan se asiantuntijuuden mittari ei ole se tieteellisyys, vaan se on joku muu, se voi olla esimerkiksi hiljainen tieto tai esimerkiksi työkokemus tai joku tämmöinen. Mun mielestä tämä oli tosi mielenkiintoinen lähestymistapa tähän, koska tämä on vähän erilainen kuin miten tämä on aikaisemmin ymmärretty. Miten se tähän vastaisi? No varmaankin juuri näin on asia, että se on tietysti, jos puhutaan tästä villamolaisesta niin kuin määrittelystä, mikä on tässä nyt kuvallassa. Siinä Villamohan tekee silloin tämän jälkeen, kun se esittänyt tämän kaavion, mikä on nyt, niin hänen mielestä tämä on kaikki niin kuin tieteellistä vielä. Mutta sitten tästä tämän jälkeen mennään vielä niin kuin tieteestä ulos, joka on sitten se muistaakseni poikki tajunnallisuudeksi. Ja se on ehkä se, mitä toi transdisciplinarity niin kun on vakiintumassa tällä hetkellä semmoiseen käsitteistöön. Esimerkiksi just tämä Julie Thompson Klein, joka Villamolla ei lopeta edes siihen, vaan hän käsittelee vielä yhden tason lisää, jossa se otetaan ikään kuin kehollisuus huomioon, esimerkiksi tarkkailevat tai on vaikka koulutuksen aikana, niin he tarkkailevat omaa hengitystään, sydänlyön, suoria niin kuin aistihavaintoja kaikesta, mitä heidän ympärillään on. Ja esimerkiksi maakasvatushan perustuu tämmöiseen ajatukseen. Mä nyt ajattelin pysyä edes jollain lailla täällä, niin kuin, miten nyt sanoisi, tieteellisyyden reuna-alueella ainakin tässä. Olen samaa mieltä siitä, että mä nyt rupesin miettimään, niin onko se oikeasti edellyttää semmoista niin kuin ulkoista painetta. Jonkin näköistä, niin kuin tässä on sanottu, että se tuo ulko tai niin kuin kaikkien tieteenalojen voi tulla tietysti sisäisen ikään kuin tämmöisen kapinaliikkeen pohjalta, niin kuin monet taloustieteen koulukunnat esimerkiksi. Ne voi tulla myös tavallaan niin kuin ympäristötieteethän on tullut monesti niin kuin tämmöisen ikään kuin ulkoisen paineen asialle pitäisi tehdä jotain, että se on tämmöinen ongelmanratkaisu
Niin, mä oon ihan samaa mieltä, että sen tarvii välttämättä tietenkään uuden tieteen synnyn olla, se voi olla sisälähtöinen, mutta useinhan, niin kuin sä sanoit just taloustieteestä, niin silloin niistä tulee koulukuntia, että ne eivät muodostu omaksi tieteen alakseen, vaan tavallaan tulevat vaan ehkä jossain mielessä uudenlainen paradigma sen perinteisen tieteenalan sisälle. Mutta se, miten mä ainakin ymmärsin, miten Niiniluoto tämän ymmärsi ja esittää, on, että se paine tulee silloin, kun puhutaan tästä uuden tieteen synnystä, niin se tulee ulkoa päin niin, että siinä mielessä, että sen tieteen alan, josta tämä tavallaan tämä monitieteisyys, poikkitieteellisyys ja sitten tieteiden välisyys vähitellen on kehittynyt, ei hyväksy enää sitä tapaa, millä nämä uudessa yhteydessä olevat ihmiset asioita tekevät. Eli se tulee paljon semmoisesta niin jotenkin hylkäämisestä jotenkin nousee tämä uusi, koska siellä puhutaan sitten jo omaa kieltä, että käytetään ehkä menetelmiä epätraditionaalisesti ja teorioitakin ehkä ymmärretään, koska sinne samaa teoriaa ehkä tulee sitten jo käyttämään toiselta tieteenalalta tullut tutkija, niin siinä tulee semmoista ristiriitaa, joka johtaa aika paljon semmoiseen jotenkin tämän perinteisen tieteenalan hylkäämiseen. Eli sieltä ei hyväksytä, että tämä on epätieteellistä tai sitten tehdään asioita väärin, ja se johtaa siihen, että on pakko lähteä tavallaan pois siitä ja kehittää sitä omaa tiedettä. Ja aika moni uusi tiede on kyllä ihan oikeasti mennytkin tätä kautta, että siellä on tullut tämmöinen uusi näkökulma tätä kautta. Että on helppo sanoa, että ei tätä meidän menetelmää ei voi käyttää noin, eikä sitä voi käyttää tuolla tieteen alalla, eikä sitä voi käyttää tuon teorian todistamiseen. Mutta varmasti näitä siis todellakin uusia tieteitä ihan oikeasti syntyy koko ajan lisää, ja tavallaan mennään jossain mielessä semmoiseen atomistisuuteenkin tässä, että yhä pienemmät alueet muodostuvat erillisiksi merkityksen alueiksi tätä kautta. Ja se on aika mun mielestä mielenkiintoinen kehitys kaikin puolin, että näin käy. Mutta sitten se yksi kuvio, mikä sulla oli, missä oli tämä yksi nelikenttä, niin ja sitten oli ne katkoviivat, missä oli ne atomistisuus ja holistisuus, tämä. Niin tämä on mun mielestä hirveän mielenkiintoinen alue, koska mun mielestä tässä kuvassa, jos tätä kuviota katsoo, niin täällä ne kaikkein jännittävimmät alueet ei välttämättä osukaan tuon nelikentän niin kuin kenttiin, vaan tuonne niiden niin kuin välipisteisiin, eli tuonne, missä nämä asiat alkaa tavallaan niin kuin osua yhteen. Eli ajatellaan esimerkiksi jos katsoo tuonne ylävasemmalle, pirstominen ja paisuttaminen, mitä tulee esimerkiksi siitä kohdasta, mitä alkaa nousta semmoisesta näkövinkkelistä, tai siis atomismi ja generalismi, mitä alkaa nousta sieltä näkökulmasta. Ja se johtaa sitten taas siihen semmoiseen jännään tilanteeseen, että kun tavallaan meillä on tämä tämmöinen ajatus, että on asioita, jotka mennään niin kuin tavallaan yhä pienempään ja yhä kapeampaan, tutkitaan jonkun ötökän häntäpään, peräpään solujakaumaa. Niin, yhtä lailla näissäkin voi olla monta kertaa sitten se toinen puoli siinä samassa kokonaisuudessa. Ajatellaan vaikka geeniteknologia, joka onkin sitten valtavan generalistista ja ehkä myös holistista. Eli tavallaan nämä ei ole niin yksiselitteisiä nämä asiat, että monta kertaa se semmoinen tietynlainen pienen kautta suureen määrittyminen johtaa ehkä osittain myös uuden tieteenalan syntyyn, johtaa tähän monitieteisyyteen, jotta siitä voidaan saada niin kuin tavallaan kokonaisvaltainen kuva. Tämä oli mun tämä kommentti. Mulla on vielä yksi kommentti, mutta onko sulla tähän jotain, mitä voisi sanoa? Kulkemaan kuvan reunoja pitkin ja katsotaan, mitä löytyy. No, ajatellut sitä kauhean pitkälle, että atomismiin perinteisesti liittyy tietyn universalismin niin kuin luonnontieteen puolen väite. Hyvin tarkkaan määritelty vaikkapa muutama sitten katsotaan, että esimerkiksi yksi semmoinen, minkä mä näin, siinä oli tämmöinen maatalouspatologinen tutkimus, ja siinä oli virustauteja. Näkökulman laajennus ei tullut siitä, että olisi tutkittu
näitä perunan ja näiden perunan virustautia. Alueellisesti siinä oli niin kuin valtava alue. Mutta sitten jos niin kuin, mun täytyy hetkeksi poistua, mun tulee sähkömies. Kolkutaste pakkasta, niin joo, Anitalla, tai siis täällä on kolkutaste pakkasta niin kuin koko Suomessa ja siellä on putket jäätynyt, niin sitä, se on tätä sitten. Jos mä veivaan täältä itse nyt muutaman talven taaksepäin, niin tavallaan jos miettii tätä kuvaa ja ajattelee sitä, mitä me on puhuttu opiskelijoiden kanssa, että kun jokaisella tieteenalalla ne ovat tavat, verifioiden ja valsifioiden ja se tieteen kanonit ja nämä tällaiset. Et jos mä ajatellaan tieteiden välisyyttä, kolmatta kuvaa tuolla, niin onko toi pallukka tavallaan se, missä kohtaa ikään kuin meillä on jotain ikään kuin yhteistä ja metodologisella puolella, että me pystytään jotenkin hahmottamaan samalla tavalla tai miten sä oot tätä itse niin kuin päästä pohtinut ja jäsentänyt? Ymmärsitkö kysymyksen? Ymmärsin mä ainakin tuon viimeisen kysymyksen. Mä en varma tiedä, kun mä vastausta siihen. Siis mä en näe, että tämä kuva kertoo siitä. Tämä kuva nimenomaan kertoo siitä sisällöllisestä, niin kuin eri asioiden integroimisesta, ei menetelmällisestä puolesta. Mutta sitten se, että sitten kun ruvetaan kysymään, niin kun sanotaan, että näiden tieteenalojen ikään kuin tuommoisten peruskonventioita, että mitä katsotaan hyväksi tieteeksi, millä tavalla pitää tulokset esittää, millä tapauksessa voidaan joutua tulevaisuuden ajatellaan nyt vaikka palaan tähän esimerkkiin liikennetutkimuksesta. Jos teet ne skenaarioita esimerkiksi matemaattisella, mikä on tyypillinen ihan peruskauraa vaikka liikennetekniikan. Tulevaisuuden tutkimuksessa voi tulla semmoinen kannalta. Ja sanotaan näin, että tämmöisen alan perussääntö on se, että muuttujien välisiin suhteisiin. Tehnyt sen malli, vaikka kysely liikennepäiväkirjaa huomioiden, alkuperäinen data määrittää sen rakenteen, eli näiden muuttujien väliset suhteet. Esimerkiksi, että kuinka paljon ihmiset keskimäärin jaksaa odottaa bussia junasta bussiin. Mutta sitten tulevaisuuden, ja se on semmoinen asia, että sä et saa mennä näpelöimään sitä siellä sun mallissa. Koska se on, siinä liittyy siihen kuluttajan valinnan hyötyfunktioon. Mutta sitten tulevaisuuden tutkimuksessa voisit aivan hyvin tehdä semmoiset olettaa, että no, ihmisten arvostukset muuttuu. Mitäs jos ne tuleekin slow life etenee ja ihmiset jaksaisikin odotella vähän pitempään. 5 minuuttia pitempään, kun he nyt jaksavat. Silloin siitä ja tämä on ihan hyvä skenaarion aihe tulevaisuuden tutkimuksessa. Siinä manipuloidaan kuitenkin kahden niin kuin todetun muuttujen välistä sitten tavallaan eihän niin saa tehdä. Voidaan se muuttaa tulevaisuudessa. Perinteisessä mallitarkastelussa lähdetään siitä, että vain ne inputit voi muuttua, mutta ei sitten. Tämmöiset asiat tulevaisuuden tutkimus kyllä haastaa. Tämmöiset kannattaa niin opiskelijan miettiä oman propon kanssa, ennen kuin rupeaa väitöskirjaansa.
vaihtelemaan muuttujien välisiä suhteita. Tämä on tosi mielenkiintoinen ja tärkeä pointti. Ja mun mielestä vahvistaa just tätä ajatusta. Mutta sitten siinä, mikä on mun mielestä tärkeä, on myös se, että koko ajan pitää mielessä sen tiedon intressin, millä lähtee sitä omaa työtään tekemään. Että se vaikuttaa varmasti siihen myös siihen, että millä tavalla näitä eri monitieteisyyden, poikkitieteellisyyden, tieteiden välisyyden, mitä tämä nyt sitten onkin, niin millä tavalla niitä lähtee tekemään. Että tavallaan silloin, jos on puhtaasti tekninen tiedon intressi, niin on varmasti paljon rajatumpi se lähtökohta kuin silloin, kun tekee hermeneuttista ymmärtävää tutkimusta. Taikka sitten, jos tekee kriittistä tutkimusta, jos on sitten taas tietyt erilaiset lähtöoletukset. Että se täytyisi pitää tavallaan itsellä selvänä koko ajan myös, mikä se on se lähtökohta. Semmoinen vielä, että tavallaan jos ajatellaan tätä pienestä suureen ja tätä näkökulmaa, niin se on viime kädessä aina kuitenkin suhteellinen asia. Jos me ajatellaan vaikka tähtitiedettä, jossa voidaan tutkia jonkun yhden galaksin yhtä tähteä, meillähän se on, siis jos ajatellaan sitä galaksien valtavuutta ja taivaan valtavuutta, niin se on siinä mielessä se on ihan äärimmäisen pieni asia, jota siellä tutkitaan, joka on yhtä pienen pientä pistettä. Mutta jos ajatellaan suhteellisesti ottaen, että mikä on yksi aurinko, niin se ei olekaan mikään pieni asia, se on iso asia. Että tavallaan aina kannattaa tietty tämmöinen, sanotaanko sitä sitten oikealla tavalla tieteelliseksi nöyryydeksi, niin kannattaa pitää mielessä, että se, mitä itse pitää pienenä ja suurena, on kuitenkin kiinni vaan siitä, miten me tulkitaan todellisuutta. Kiitos molemmille asiantuntijoille. Mä luulen, että tämä riittää tältä aamulta ja varmasti toimii virikkeenä sitten luentotilanteessa. Ja tätä onkin hyvä, että tätä voi pysäytellä ja miettiä sitten niinku ryhmässä, että mitä ihmettä siellä on oikein ääneen lausuttu. Ja toki niin kuin aina, niin olkaa sitten yhteydessä tänne tai jos on lisäkysymyksiä ja epäselviä kohtia. Eihän näihin mitään valmiita vastauksia ole, että näitä näkökulmia tässä nyt tänäänkin avattiin. Kiitos.